Meikäläisten nimi on Jonnoksen ja tervetuloa uuden videon pari. Tämä video aiheena on, että PlayStation 5 päivittää ja keskiviikko viimein, keskiviikko viimeinen vlogi. Joo. Nyt on päivitys menossa. Päivittelen tuolta uutta käyttöjärjestelmää päivitystä, että joo. Joo. Joo, huomenna. On sitten lauluesitys ja... Joo. Näin on. Joo. Joo, mä päätin, että nyt on aika lopettaa lättyskii. Vaikka kuinka olisi elokuun viimeisen päivä saakka, tai siis 10. päivä saakka, että päätin nyt oikeesti. Mut joo, se on moro. Jonnoloks toivottaa hyvää kesää kaikille. Tilatkaa kanava, niin saat ne hienoja kesävideoita. Kannattaa tilata.